Moro. Mä oon Teresa Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet Sanna Marinin hallituksen rahan käytöstä. Tämä inspiraatio tuli oikeastaan siitä, että tuossa tovi sitten ää, raportoitiin, että Sanna Marinin hallituksen ennätyssuuri avustajajoukko aiheuttaa lisää menoja. Tähän ministeri Katraan Hallin, hallinnointikuluihin ja tämä koko vyyhtihän alkoi aikanaan sillä, että kun Antti Rinteen hallitus muodostettiin, niin erityisavustajien ja valtiosihteerien määrä kasvoi räjähdysmäisesti. Sipilän hallituksessa oli 42 erityisavustajaa lopu, loppujen lopuksi ja neljä valtiosihteeriä. Rinteen aloittaessa tämä valtiosihteerien määrä kasvoi 15, eli melkein nelinkertaistui, ja avustajien määräkin nousi 65, 42. Ja nyt Sanna Marinin hallituksessa niin valtiosihteerit on vähentynyt 13, mutta silti kolme kertaa enemmän kuin, kuin tuota Sipilällä ja erityisavustajia 69. Eli suunnilleen 60 prosenttia enemmän, give or take, niin nämä kulungit, kun oli aikanaan äh, hal äh, Sipil hallituksella 6,5 miljoonaa euroa vuodessa, niin nyt lisäbudjetoitiin rinteen aloittaessa 2,9 miljoonaa euroa siihen, ja nyt Marinin hallitus kasvattaa tätä pottia vielä en, en, entisestään 1,6 miljoonaa euroa, eli yli 10 miljoonaa euroa vuodessa, kokonaispottina joku 44-45 suunnilleen miljoona euroa, no neljän vuoden ajalle, mutta kuitenkin. Ja tähän ei niin haittaisi mua sinällään yhtään. Jos tällä saataisiin jotakin hyvää tällä 45 miljoonalla aikaa, jos hallitus pystyisi parantamaan meidän työllisyyttä merkittävästi päätösperäisesti, jos se pystyisi kääntämään tämän alijäämän, tai no, julkisen sektorin alijäämän jotenkin ylijäämäksi esimerkiksi, tai ainakin kaventaan sitä velkaantumista, pystyisi tekemään rakenneuudistuksia ja niin edespäin ja niin edespäin, niin ei 45 miljoonaa neljälle vuodelle olisi mikään pahaka juttu. Mä pystyisin ihan hyvin elämään sen kanssa. Mutta kun tällä hetkellä tilanne on se, että iso osa menonlisäyksistä on jo tehty, on sitouduttu tuhlaamaan tulevaisuudessa vielä enemmän, kasvattaa ja kasvattamaan julkisen sektorin menoja ja olemaan vieläpä leikkaamatta yhtään mistään, niin Onhan tämä aika huolestuttava tämä tilanne. Ja vielä viimeisin budjetti, minkä Tano Rinteen hallitus, hallitus yleisesti ottaen teki, kasvattaa menoja ja vähentää työpaikkoja päätösperäisesti vielä tuhannella. Tämä on äh, tuota, eduskunnan tietopalvelun äh, simuloinnin arvio, mikä on mun mielestä aivan täysin käsittämätöntä. Jos hallituksen tavoite on päästä 75 prosenttiin työllisyydessä, työllisyysasteessa ja, ja kaventaa ää, tota, julkisen sektorin kuluja tai vähentää niitä, niin eihän mikään näistä, kumpikaan näistä tavoitteista ei tällä hetkellä ole lähelläkään, vaan kehitys on täysin päinvastainen ja vielä päätösperäisesti. Suhdanteen niin ymmärtäisi, että jos suhdanne kohtelee kaltoin, niin fine. Sen kanssa voi, voi sanoa, niin kuin, että no ei ollut teidän vika, mutta tämä ei ole nyt suhdanteesta oikeastaan kiinni. Ää, ja sitten, no nyt on alkanut tihku näitä tietoja siitä, että mitä hallituksen työryhmässä oikein työllisyydelle, työllisyydelle, aiotaan tehdä. Ja tässä on paljon hyvääkin. En mä dumaa tätä täysin. Mä en ole varma siitä, että onko tämmöiset ympäristökikyt, jossa siirrellään miljardeja sinne tänne, kauhean hyvää juttu. Onko aktiivimallin korvaavat toimet, tuleeko ne olemaan tehokkaita tai saadaanko niitä edes käyntiin, mutta esimerkiksi työttömyysturvasuojaosa, jossa työttömyysturvaa saavan annettaisiin tienata 600 euroa asti ennen kuin rupeaa työttömyysturva karsiutuu, niin joo fine, mun mielestä todella hyvä. Saa tehdä enemmän töitä vähemmällä verotuksella tai tukien ää, tuota, menemättä. Kannustaa työllisyyttä. Hieno juttu. Kotihoidon tuen leikkaaminen on ihan ok mulle. Varmaan parantaa tiety, tiettyyn pisteeseen asti ää, työllisyyttä. Ää, toki voi myös ää, lisätä kunnallisen puolen kuluja, koska jos kotihoidon tukea rajataan, niin sitten ää, muksut viian aikaisemmin päivähoitoon ja se taas... Ää, nostaa kunnallisen puolen kuluja. Työttömyysturvan vapaaehtoinen porrastus, varmaan ihan jes, että saa aluksi enemmän ansiosidonnaista ja sitten se tota, leikkautuu le leikka pienemmäksi ajan myötä nopeampaa. Mutta silti tässäkin olisi parempi, kun tämä leikattaisiin vaikka kuuteen kuukauteen tai kolmeen kuukauteen tai koko ansiosidonnainen. Sillä olisi paljon merkittävämpi vaikutus kuin sillä, että siirretään työttömyysturvan loppupästä alkupäähän enemmän rahaa. Mutta on sillä varmaan pieni vaikutus. Työttömyysputken poistaminen on arvioitu työllisyysvaikutukseksi 10 000 lisää työllistä. Varmasti ihan hyvä juttu. Toivottavasti tapahtuu. Työperäisen maahanmuuton edistäminen, todella tärkeä juttu. Ei mitään sitä vastaa. Mutta sitten, kuinka moni näistä tapahtuu? Edelleenkin kaikki, tai menolisäyksiä on tehty jo paljon, ja päätösperäisesti työllisyys heikkenee vielä tuhannella työntekijällä. Joten nämä asiat on vasta pöydällä, nämä on vasta mietintämyssyssä, eikä näistä tietä, milloin näitä päästään tekemään. En syksynä näistä vasta puhutaan oikeasti niin budjetiyhteydessä, että miten näitä ruvetaan viemään eteenpäin. Joten siinä vaiheessa on jo kohta puolitoista vuotta hallitus ollut olemassa, ennen kuin päästään edes tekemään mitään niin oikeasti hyviä työllisyysasioita. Ja tätä ei yhtään helpota tätä Marinin hallituksen taakkaa se, että kuntatalous on aivan järkyttävällä kuralla, ja monissa kunnissa on jouduttu korottaa kunnallisveroa ennätyssuureksi. Ja tämä aiheuttaa sen, että kaupungistumiskehitys kiihtyy, ihmiset muuttaa korkean veroasteen kunnista edelleen pois, ja nämä kunnat kriisiytyy entistä pahemmin, mikä vaatii sitten todennäköisesti valtion väliintuloa. Mikä tarkoittaa sitä, että julkinen talous on menossa heikompaan suuntaan, koska me kaikki niin julkinen, kunnallinen sektori kuin valtiokin, velkaantuu koko ajan ja nyt sitten vielä päätösperäisesti kiihtyvää vauhtia. Ja sitten on tulossa vielä nämä, nämä tuota kuntapuolen työehtoneuvottelut, joissa on sitten riskinä, että kunnan, kuntien menot vielä kasvaa merkittävästi. Se mitä kunnilta pyydetään, niin saattaisi olla kymmenessä vuodessa 22 miljardia, jos kaikki nämä menot toteutus niin, että teknologiateollisuuden Tuota, tai päästäs kuntapuolella isompiin palkankorotuksiin kuin tuota, yksityisellä puolella. No anyways, tämä on, sivujuonne, mutta tämä vaan alleviivaa sitä, kuinka haasteellinen tämä tilanne on. Joten nyt sillä rahalla, mikä laitetaan hallintoon, sillä pitäisi ihan oikeasti saada jotakin aikaiseksi. Tai sitten yksinkertaisesti leikata niitä erityisavustajia ja valtiosihteiden määrää. Koska mistä helvetistä niille maksetaan, jos ei saa mitään hyvää aikaiseksi? Ja mä alleviivaan, ja tämä toivon, että te nyt katsotte ajatuksella, mitä tämä kaikki tarkoittaa, miten tämä tilanne on kehittynyt viimeisen... Öö, no, kahden vuoden aikana, puolentoista vuoden aikana. Silloin kun Sipilä hallitus vielä oli voimissaan, tai hall, niin sanotusti hallitsi, talvella 2018 valtiovarainministeriö julkaisi taloudellisen katsauksen, näitä aina silloin tällöin julkaistaan, ja tuota, silloin ennustettiin, että vuoteen 2023 mennessä rakenteellinen jäämä PKT on 0,7 prosenttia sekin on liian, tämäkin on alijäämää. Tämä, edelleen tarkoittaa velkaantumiskehitystä, mikä on huono juttu. Julkisyhteisön bruttovelan ajateltiin olevan 2023 57,8 prosenttia. Aika siinä kiikunkaa, kun 60 yli ei Euroopan vakaussopimuksen mukaan mennä. No sitten tuli kesä 2019, Antti Rinteen hallitus oli aloittanut, ja tuota, Edelleen rakenteellinen jäämä 0,7 prosenttia. Ei muutosta siinä, mutta julkisyhteisön bruttovelka oli jo korjattu vuodelle 2023 59,4 prosenttia, eli noin puolitoista prosenttiyksikköä ylemmäs. Erittäin huolestuttava merkki. Ja jos katsotaan tästä graafista, niin tässä näkyy tämä alijäämä näillä sinisillä palkeilla. Tilanne oli tuo. Ei kauhean hälyttävä, mutta ei missään tapauksessa erityisen hyvä. Ja mikä on tilanne nyt? Syksy 2019 ää, valtiovarainministeriön taloudellinen katsaus, rakenteellinen jäämä suhteessa BKT tuplaantunut. Miinus 1,4 prosenttia. Ja julkisyhteiseen bruttovelka suhteessa bruttokansantuotteeseen jo reilusti yli 60 prosenttia, eli Euroopan kasvu- ja vakaussopimusta vastaisesti. 61,6 prosenttia. Ja tässä näkyy, että tilanne ei ole varsinaisesti helpottamassa kauheankaan nopeasti. Aatelkaa, me on. Yli, me tullaan vetämään niin yli kymmenen vuotta velaksi tätä meidän yhteiskuntaa, ja hallitus tällä hetkellä palkkaa ennätysmäärän avustajia itselleen, mutta tuloksia ei näytä tulevan. Joten mistä me maksataan? Kyllä meillä veronmaksajina on oikeus kysyä, että mistä helvetistä me maksetaan näille ihmisille. Jos ei tule tulosta, niin sitten vaan isolla luudalla porukkaa sieltä helvettiin, koska tyhjähän saa pyytämättä ja tekemättäkin, eikö niin? Jos hallitus olisi täysin rampaankka toimintakyvyytön, eikä pystyisi tekemään päätöksiä, niin ainakin nuo menonlisäykset jäisi tekemättä. Sekin olisi parempi juttu kuin se, mitä tällä hetkellä tehdään. Joten selkeästi tämä 45 miljoonan investointi tälle neljälle vuodelle on tällä hetkellä tuottamassa meille aivan hirvittävän määrän tappiota ja ajamassa meidän julkisen sektorin kriisiin. Joten nyt pitäisi tehdä aikamoisia peliliikkeitä. Mutta tässä on vaan nopeana briefinä. Ei mulla tän tähdellisempää tällä kertaa. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro! moro.